Missä pieni kissa? Missä? Missä pieni kissa? Missä? Siellä luolassa. Luolakissa. Oi. Siellä luolakissa. Meinaatko sä jäädä asumaan sinne luolaan? Meinaatko? Oi. Se on keväällä vaarallinen paikka. No sit sä et varmaan enää mene sinne. Joo. Siellä. Luokis. Jääkö se sinne asumaan? Siellä. Ne asuu. Miau. Sinne jäi pieni kissa.